sitä miltsukkaa. Onks lämmin? Oh, lasitettu parveke, kevät aurinko, on kuuma. Mä kävin tuossa just hetki sitten hammaslääkärissä ja siellä todettiin, että mut pitää poistaa viisaudenhammas. Joten mut leikattiin tuolta kulvasta viisaudenhammas just pois pari päivää sitten ja mulla on vielä siellä tikit ja kaikki. Tän seurauksena totta kai mä en saisi hirveästi vielä syödä kiinteitä ruokaa, enemmän tämmösiä jogurtteja, keittoja ja tämmösiä juttuja. Sitten mä tossa näpissä yksi päivä mietin, että mitäs mun tekee mieli jotain pizzaa tai burgeria, että mitä... Eiks mä saa syödä niitä? Niin, mitä jos ne blendais? Tänään me otetaan selvää siitä, voiks näitä blendata. Mulla on täällä burgeria, mulla on ranskalaisia, vähän limuun, on nuggetta ja dippiä, mulla on pizzaa täällä, mulla on myös blenderi. Tässä meillä on houkuttelevan näköisiä annoksia kaikki, mun tekis mieli syödä nää nyt jo, mutta sitä varten meillä on tää mun kaveri, blenderi. Nyt ennen kuin lähdetään blendaamaan näitä safkoja, mä haluan kiittää mun yhteistyökumppania NordVPN. Mikä on VPN ja miten se niinku oikeesti toimii? Eli VPN tarkoittaa Virtual Private Network. Ja se siis suojaa kokonaan sun netin sekä piilottaa sun IP-osoitteen ja virtuaalisen sijainnin. No mihin sitä sitten käytetään? Se suojaa sun nettiä ja kolmannet osapuolet ei pääse kurkkimaan niinku mitään sun tekemisiä. Tai miettikää sitä vaikka tälleen, että mitä kaikkea te teette netissä ja kuinka usein te käytätte nettiä. Te katsotte jotain leffoja tai sarjoja esimerkiksi, vaikka shoppailette netissä tai ostatte jotain tavaroita, käytte jossain kahvilassa tai vaikka friendillä ja lainaatte siellä sitä wifiä. Joka paikassa on mahdollista, että sieltä netin kautta teistä kerätään niinku kaikennäköistä tietoa ja te jaatte sinne teistä asioista, mitä te ette oikeasti edes tiedäkään. Siellä saattaa myös olla ihmisiä, jotka haluaa varastaa teidän luottokorttitietoja tai hakkeroida teidän koneelle niin, että ne pääsee käsiksi kaikkiin teidän tietoihin. Ja siksi kuvioihin tulee NordVPN. Se tekee sun netistä täysin yksityisen ja estää sun menemästä vaarallisille sivustoille sekä suojaa sun henkilökohtaisia tietoja vaikka ulkomaillakin. Ja kaikki tää yhdellä painalluksella, niinku legit yhdellä painalluksella. Ja mun mielestä ehkä yksi parhain osa, sen avulla sä pystyt myös vaihtamaan sun virtuaalista sijaintia, jolla sä näet esimerkiksi niinku leffoja tai sarjoja, joiden jaksot ei ole vielä tullut Suomeen. Tai sä voit ostaa pelejä, mitä ei ole Suomessa saatavilla. Mulla on teille pikku diili, mä laitan siitä linkin tonne deskiin ja siinä on 30 päivän rahat takas takuun. Mitäs tässä nyt sen kummempia? Lähetään maistelemaan. Kyllä mä niinku eka aloittaisin tästä burgerista. Laitetaan vähän tätä. Tuoksuu ihan burgerilta. Tässä meillä on sitten tuplajuusto. Mä teen sillä tavalla tässä, että blendaan kaikki nytte yksitelle huudon välissä ja sit maistellaan. Voitais testaa vaikka tommonen. Tommonen. Tästä tuli keitto. En oo kyllä pizzakeittoa maistanut. Voila! Tilasko joku kebab salami pekonipizza? Ole hyvä! Ole erittäin hyvä. Vedetään okraane. Se meni hyvin. Tästä tulee mielenkiintoinen. Laitan pari nuggettia tonne ja tuota valkosipulidippiä tosta. Gourmet-ruokien esittely. Tässä meillä on itseasiassa pizzaa, tässä meillä on hamppari, se on vähän nuggettia ja tässä on raneja. Sitten se on lähettävä makuelämysten pariin. Mulla on backupi. Mä aloitan tästä helpommasta. Mä veikkaan, että ranet on niinku aika jees. Maistuu ihan varmaan ranella. Joo. Aika jees. Niinku oikeesti. Maistuu ranskalaisilta. Nää kaikki on toki vähän kylmiä jo, mutta... Iso littipeukku. Jatkoa. Nuggetti dipillä. Testataan. On hyvä. Iso jatkoa. Mä rupin tekemään tälle joka päivä. Maistuu ihan nuggetilta ja dipiltä. Ei oo mitään vikaa. Sitten päästään meidän kahteen mielenkiintoisimpaan. Mä laitan mun mielestä tämän pizzaa vähän liikaa vettä. Mut sit taas ei tääkään hirveesti houkuta, kun tää on vähän tämmöstä tahnaa. Kyllä mä testaan eka burgerin. Burilainen. Ah. No siis, joo, maistuu burgeri, mut se on varmaan tää koostumus, kun tää on kylmää.
Ei, ei pysty. Ei siis. Sieltä tulee joku sinappi. Aah! Ei, ei. On ehdottomasti ihan auto. Tosi iso. Mitä sitten ranskalaisen, mikä täällä näkee yksinäinen, tippaa tohon burgeriin? Ei sekään tullut. Ei jatkoa. Mä en nyt kehtaa vaan oksentaa tästä. Vähän salaa pelkää myös sitä, että jos mä rupean oksentelemaan, niin toi tikit irtoaa tai jotain. Mut silti mä maistelen jotain tämmösiä täällä. Ja vika meillä on vuorossa. Kebab, salami, pekoni, pizza. Keitto. Ai! Oh, tää vahataan vaan. Ai vitsi, kun tää näyttääkin on ihan niinku, kyllä te tiedätte. Niinku, pakko kyllä sanoa, että makuna ihan oudon jees. Mut tää koostumus, ja mä en tiedä laitoinko mä tähän kylmää vettä vielä. Nyt munkin koira oksentaa. Joo, hyvä. Joku show tosta välissä. Mut siis palaten tähän pizzaan. Makuna ihan jees, mut tosi vaikea koostumus. On tää niinku paljon parempi kuin toi edellinen. Kaiken kaikkiaan ihan mielenkiintoinen setti. Et esimerkiksi niinku 3/4 niinku vois sanoa, että toimi. No ainakin puolet blendausjutuista toimi. Nää oli ehkä sen takia kans, kun mä laitoin tähän vettä, kun ne ei pyöry siellä muuten. Ja sit tuli tommonen vaikea koostumus. Siksi noi toimii paremmin. Voi olla tilanteet, että joillain ei oo hampaita ja sit on nielurisaleikkauksia tai noita tommosia just viisorihampaan poistoja, niin väliin vaan pitää syödä jotain ei niin kiinteetä. Niin tässä olisi ratkaisu. Ainakin pizzan kohdalla ja sit nois. Sen mä voin. Burgerista mä en ehkä laittaisi jatkoa, mutta noin muut kyllä. Kaiken kaikkiaan mielenkiintoinen kokemus. Mutta voi olla, että tää pari päivää kyllä vielä vedän mieluummin ehkä jätskiä normikeittoa, kun näet mun omatekoisia tahnuja. Kattokaa, mennä, mä näytän tän nyt teille tästä oikein. Oha tää nyt ihan niinku... Ei oo pysty. Edellisessä videossa mä pysyn muuten kommentteihin jotain teidän hulluja ideoita. Ja siellä on muutama ihan sikahyvä, mikä me ehkä haluttais Masan kanssa toteuttaa. Joten kiitos niistä. Ja jos teille tuntuu, että taas on joku, tietsä, että Miku ja Masa ehkä saattais tykkää tästä tiliksestä, tai että tää kuulostaa niin tyhmältä, että noin kaksi jätkää voisi ehkä kokeilla. Niin heittäkää ihmeessä tonne alas tai laittakaa mulle yksityisellä viesti jossain Instagramissa Snapissa. Me koetaan poimia nyt parhaimpia. Kiitti, tsekkasit tämän videon. Mä laitan taas kaikki tarvittavat linkit tonne alas. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!